Se olisi keskiviikkopäivä. Kävin tuossa talvirenkaat vaihdattamassa. 25 euroa ottivat hintaa. Siihen sitten paineet tarkistivat, ilmanpaineet ja kesärenkaat pesivät. Ja tällä lailla. Kyllä kuulee, että on muuten talvirenkaat alla. Semmonen mukava, pienoinen humina. Joo. Sitten kai se pitäisi jotain safkaa tässä ruveta pikkuhiljalleen vääntämään. Kävin puutavaraa viemässä äsken paikkaan X. Peräkärri on perässä. Ja tälvii siinä. Mutta mitähän sitä olisi näin keskiviikkona safkana? Se selviää tuolta pikaa. Pysykäähän mukana. Onneton eukko. Joo. Siinähän se on keskiviikon safka. Tuommoinen juustoinen pyttipannu. Pyttäri. Mitäs niitä kaikkia nimiä onkaan kyseisellä herkulla. Siis pyttipannulla. Ei juustoisella pyttipannulla. No, oli miten oli. Tämä on kumminkin juustoinen pyttäri. Perunaa, makkaraa, ei ihan 4 kokonaista makkaraa. Roki otti pienen provision sitä välistä. Sipulia ja mausteena sitten jauhettua paprikaa ja suolaa. Ja tuohon nyt olisi tietenkin voinut ton kananmunan paistaa, mutta aamupalalta jäi tommonen yksi keitetty kananmuna, niin tällä kertaa sitten näin. Sitten ketsuppia. Ketsuppia kas. Noin. Joo. Jaha. Kylläpä se ukko venyttelee siellä. Rupes kylelle. Levyttämään. Sitten herkkujen herkkua, habanero tapaskoa vielä. Saa pikkusen semmoista poltteen tynkää tähän systeemiin. Äskenhän tuosta vielä luirauttaa Elja. Pepperisausea. Ei kyllä paljon olekaan tätä enää. Noin. Minä veikkaan, että ihan hyvä setti on. Juu, entiseen tyyliin, jos maistuis, peukku ylöspäin. Ja jos ei maistuis, peukku alas. Ja ruokajuomana sitten tällä kertaa toimii, katsokaapas seuraavaksi, mikä ja miten.
tehdään nyt tässä vielä sitten tähän videon loppuun pienoinen makuutestikin juustoisesta pyttipannusta. Tää muuten toimii. Niin, ruokajuomanahan on jahvaa jäillä. Ai jumalation, että on muuten herkkujen herkkua. Toi habanero tapauska antaa. Antaa semmoisen pienen kivan hiitin tyngän. On muuten hyvä. Toimii. Toimiikos jahva jäillä? Ai ai ai. Kyllä toimii. Tuo oli kyllä oikein pohjanoteeraus. No niin, nyt minä alan tässä syövöttelemään ja näin päin poikkeen. Moi moi!